No niin, sitten lähdetään Nokian tuloksen kimppuun. Eli Nokialta tänään varsin laadukas Q3-raportti meidän mielestä. Eli liikevaihto kasvoi hyvin organisesti 6% ja lyö aika hyvin noin markkinaodotukset. Myös bruttokate on hyvä kokonaisuutena, mutta EBIT jäi sitten jonkun verran noista markkinaodotuksista, mutta itse en olisi siitä niinkään huolissani, koska tuo raportti on kuitenkin laadullisesti erittäin, erittäin hyvä. Eli se, mikä sitä puoltaa tätä kommenttia, on tuo matkapuhelinverkkojen tavattoman hyvä veto, eli 12% organinen kasvu ja terveet marginaalit. Eli tämä Nokian yksi keskeisimmistä liiketoiminta-alueista nyt tällä hetkellä on kyllä kovassa iskussa, ja kyllä niin kuin näkyvyys tuohon ensi vuoteenkin on kohtuullisen hyvä, varsinkin tuo Intian 5G-diilit, mitkä Nokia nyt on saanut, kuten myös Ericsson on saanut, niin tuo kyllä tukea noihin ensi vuoden ennusteisiin, ja tämä parantunut kannattavuus tässä yksikössä ja tämä toimituskyvyn astettainen parantuminen, niin on omalta osaltaan sitten hyödyttää tuota matkapuhelinverkkojen vahvaa kehitystä. Se, minkä takia nuo luvut ja ennusteista, on jälleen tämä teknologiasegmentti, eli siellä on nämä Oppon ja Vivon sopimukset edelleenkin auki, ja sitä on vähän vaikea arvioida, että miten se nyt sitten tuohon ainakin kullekin neljännekselle vaikuttaa, mutta jälleen kerran niin sekä meidän ennuste että konsensus oli vähän turha optimistisia, ja sen takia toi tulos jää nyt ennusteista, kun tuo teknologiasegmentissä tämä tulos etenee vaisummin, mitä me ollaan ajateltu. No, nämä sopimukset on kesken, mutta neuvottelut on kesken, niihin tullaan pääsemään ennen pitkään päästään sopuun, ja ne sopimukset tulee voimaan takautuvasti tämän vuoden alusta, eli en ole niistä siinä mielessä huolissani, ne kyllä saadaan väistämättä kasaan, ja sitten tulee tämmöinen takautuva maksu sitten tulee tähän tulokseen. Mutta tämän vuoden guidanssiin totta kai sillä on vaikutusta, jos jostain syystä käy niin, että me ei nyt loppuvuonnakaan näitä diilejä saada kasaan, niin Nokian marginaali jää tuonne varmaan ehkä sen ojashaudukan alalaitaan. Ei osaa tarkkaa sanoa, mutta tämä on kysymys niin kuin ajoituksesta, ja itse en olisi siitä mitenkään huolissani. CEO Lundmark kommentoi myös niin kuin ensi vuoden näkymiä jonkun verran, eli he näkevät, että tämä Nokian aloilla oleva markkina kasvaa myös ensi vuonna, vaikka nämä isot geopoliittiset haasteet on olemassa, ja Nokia kokee, että heillä on kyllä edellytykset kasvaa ensi vuonnakin niin kuin markkinaa nopeammin. Eli mun mielestä niin kuin laadullisesti hyvä raportti, kohtuullisen hyvät näkymät vuoteen 2023, vaikka meillä on tietenkin maailmassa paljon epävarmuutta. Mutta tuo teknologiasegmentin epävarmuus nyt sitten jarruttaa varmaan kurssiliikettä tänäänkin ja aiheuttaa tiettyä epävarmuutta tähän loppuvuoden tuloskehitykseen. Kiitos.